Mä oon hiljaa tai introa ja sen takia, että mä keskityn niin vittusti, mitä mä tuun seuraavaksi sanomaan. Sori, ihan vitu paska sensurointi. Mä oon kuullut vähän sellaista, että mä teen paskaa musaa niinku Suomen rastatukat. Reikeet pelkä vastatuuta, siks sun aina massa muka. Vettee sinne kenes kenes, vaikka 100 lasta huutaa veke. Vaikkei samanlaisia biisejä, mitä 100 000 tekee. Mä vuokra auto TV's, ei juu rahapulas venes. Heilulla valkuva pelle, syystä annat kuraa epes. Hoksi pahan suuta menee, poppi valtakunnan TV. Ja vituttaa ku kollegani valtakunnan spede. Joita videoilla vaikuttaa, et elän ku se Eminen. Niin rahaa ja mainet ja Bullshit autorekisteri. Hetken on ku keskiverto Tavis Suomi hoppari, kiesin luksuskämppä ja jahdin ruori komppasi. Nyt mä sit tajun, etten eeppinen paras, vaan teknises paska, sori kesti se Klaara. On tiahunkin enemmän, paholaini kaikest, komentankin puolest, jätetään staran maine, mä lupaan. Ja sitten muuta kuin ranteet auki ja menoksi. Noin varmasti sure noviin ankari. Muu en oka sankari, kelle ois liian rankka itelle. Voi voi, ha surprise! Tää on sarkasmi pelle. En varmasti sure lapset tarhasi. Sulle jepa kantasi, kelle mä oon sankari skenes. Voi voi, ha. Vittu toi ei ollu sarkasmi pelle. Noin varmasti sure noviin ankari. Muu en oka sankari, kelle ois liian rankka itelle. Voi voi, ha. Kelle mä oon sankari skenes. Voi voi, ha. Vittu toi ei ollu sarkasmi pelle. Huudan apua taas 300 mielen vammastaan puolas. Huuta patuakset, olen taas vaan niiden mielestä paska vielä ne jaksaa. Ei vittu, venaa. En voisi tehdä tässä joku 1000 versiä, ihan sama. Antaa olla. Antaa olla näintä. Joo, okei. Tai just hyvä. Vittu mitä gangstäilyä. Venä, pistää vielä tää tähän loppuun.